Mitkä ovat tuomarin ajatukset? No, tässä oli kyllä sujuvuutta täällä esteiden välillä, ja esteiden välillä oleva osuus oli parasta tässä radassa. Eli ratsastaja antoi hevosen laukata, istui hiljaa ja muutama tommonen mutka tuli lähinnä siksi, että hevonen ihmetteli ympäristöä. Mutta kohti estettä ratsastajalla oli kyllä vähän kiire, ja sen takia hän ajautui istunnan kanssa hevosen edelle ja painoi sen vähän pitkäksi, matalaksi, jonka takia tuli sitten muutama puomi myöskin. Ja myöskin niin, että se lauka meni todella pitkäksi, eli esimerkiksi toi suhteutettu linja tuossa diagonaali Horse-esteillä sieltä tuonne punavihreälle okserille on kuitenkin 22 metriä, ja se on 5 askeleen väliä, se täräytettiin 4. Ja se menee vähän silleen, että se on jo vähän niin kuin vaarallista, että sitten kun se askel menee jo niin pitkäksi, että sieltä rupeaa jäämään todella askeleita pois, niin siinä sattuu hyvin pian vahinkoa. Eli tasapainoisuutta niihin lähestymisiin. Esteiden välillä sulla on olemassa hyvä tasapaino, hyvä kontrolli. Oot kivasti, mutta kohti esteitä sitä omaa malttia ja siihen vielä vähän ajatusta, niin sitten päästään eteenpäin. Tänään pisteitä 6.